No niin, tervetuloa Havu ja Bootcampin 4. osioon, mikä on siis pitchaus eli idean esittely. Ja tässä tämä osion sisältö. Ensimmäisenä käydään läpi lyhyt johdanto pitchaukseen, sen jälkeen, että minkä takia pitchaus on hyödyllinen taito ylipäätänsä. Annan teille linkin tämmöiseen esimerkkipitchaukseen, mistä myöskin puhutaan. Ja sitten mennäänkin tämän osuuden harjoituksiin, mitkä on siis käytännössä 3 eri harjoitusta, missä ensimmäisestä slaidista ja päättyen viimeiseen slaidiin, niin pääsette rakentamaan omaan pitch deckinne, mikä toimii sitten teidän pitchauksessa taustamateriaalina. Ja sitten lopussa on vielä tulossa tämmöiset loppusanat pitchauksesta. Eli johdanto pitchaukseen, niin sana pitchaus tulee tämmöistä niin kuin englanninkielistä termistä kuin elevator pitch, eli hissipuhe, joka siis käytännössä tarkoittaa tämmöistä lyhyttä puhuttua esitystä omasta tuotteesta tai ideasta ostajalle tai asiakkaalle tai sijoittajalle tai kenet tahansa sä nyt haluatkaan niin kuin vakuuttaa siitä sun tuotteesta tai ideasta. Ja tausta on siis siinä, että näillä startup-yrittäjillä on aikanaan ollut tämmöinen niin kuin rajallinen aika ja rajallinen mahdollisuus vakuuttaa ne sijoittajat siitä, että heidän tuotteisiinsa kannattaa tai idean kannattaa sijoittaa, ja yleensä se aika, milloin niiden kanssa on ehtinyt puhumaan, on ollut silloin, kun sä oot ollut hississä samaan aikaan niiden kanssa, kun ne on ollut niin kiireisiä, niin sun pitää todella lyhyessä ajassa vakuuttaa se, että sä haluaa jutella sun kanssa sitten vähän myöhemmin lisää. Eli siitä tulee tämä elevator pitch, hissipuhe. Ja pitchaus on tämmöinen käytännön taito, joka on hyvä olla hallussa ja hyvä tietää. Ja tämä on myöskin niin kuin hyvin eri asia kuin tämmöinen niin sanotun normaalin koulupresentaation tekeminen. Pitchauksilla on yleensä, tai niillä voi olla hyvin eri pituuksia. Se voi olla esimerkiksi 3 minuuttia tai 5 minuuttia, tai jossain tilanteessa se saattaa olla jopa 20 tai 30 sekuntia, jos olet vaikkapa jonottamassa kahvia ja siinä on sun naamaessa joku tyyppi, jonka sä haluat vakuuttaa siitä sun ideasta, niin silloin sulla ei ole 5 minuuttia aikaa, vaan sulla on ehkä 20 sekkaa, niin sun täytyy olla semmoinen 20 sekkaa kestävä pitchaus myöskin valmiin. Eli niin, sulla täytyy olla eri pitch-esitys eri tilanteisiin, esimerkiksi sinne hissiin, kahvijonoon tai sitten erilaisiin kilpailuihin. Pitchauksen tukena sulla on aika usein semmoinen PowerPoint-esitys, eli niin sanottu pitch deck, mutta olisi hyvä onnistua myöskin sen pitchauksen ilman minkäänlaista taustamateriaalia. Pitchauksissa on yleensä tämmöinen melko strukturoitu rakenne ja valmis järjestys, missä ne asiat tullaan kertomaan. Se johtuu siitä, että nämä sijoittajat on yleensä tottunut kuulemaan ne asiat tietyssä järjestyksessä, niin ne niin kuin osaa odottaa, että ne kerrotaan myöskin sitten tietyssä järjestyksessä. Käydään se rakenne tuossa kohta läpi. Hyvä pitchaus on siis tämmöinen, voisi sanoa, että se on tämmöinen vangitseva ja kiehtova lyhyt show, jonka jälkeen sä vaan haluat tietää lisää siitä aiheesta. Ja sitten taas, niin, hyvä pitch on vähän niin kuin elokuvatraileri, se saa sut innostumaan ja se on, että sä haluat nähdä sen koko leffan. Ja huono pitch on taas sitten tämmöinen niin kuin tylsä, vähän tämmöinen turboäähdetty, liian täynnä oleva ja ylipitkä luento, missä on liikaa yksityiskohtia ja jota ei niin kuin oikeastaan edes jaksaisi kuunnella loppuun. Sä haluat vaan lähteä pois ja toivot, että se puhuja lopettaisi puhumisen. Kaikki on varmasti nähnyt myös näitä. Ja minkä takia pitchaaminen on sitten hyödyllinen taito, niin se, kun sä osaat tehdä sen kunnolla, niin se avaa ovia erilaisiin mahdollisuuksiin, esimerkiksi kumppanuuksiin. Saatat saada asiakkaita, rahoittajat saattaa innostua sun ideasta. Voit ottaa osaa pitchauskilpailuihin, mistä löytyy sitten niitä kumppaneita, asiakkaita, rahoittajia usein. Saat näkyvyyttä sille tekemiselle tämän kautta. Ja ennen kaikkea sä opit kertomaan siitä sun omasta asiastasi kiinnostavasti, ilman että sä kyllästytät sen kuuntelija ihan täysin. No sitten käydään läpi vähän tämmöistä niin kuin tämmöistä esimerkkipitchausta ja
tämä on tosissaan vuodelta 2016 Slashista, joka voitti sen kilpailun, ja tässä näette myöskin vähän se, että minkälaista tämä niin kuin ison maailman meininki on silloin, kun sä pääset pitchaamaan isolle stageille ja sulla on siellä kunnon tuotanto taustalla. Laitetaan tämä linkki tuohon niin Havuja Bootcampin materiaaleihin, mutta voitte myöskin käydä itse tsekkaamassa sen YouTubesta, se löytyy. Startup on nimeltään tämä niin Cybele Angel, joka on tämmöinen kyberturvallisuuspalvelu. Ja kun katsotte sen pitchauksen, siinä oli tosissaan 5 minuutin aikaraja, niin katsotte sen pitchauksen, niin kiinnittäkää huomiota tämmöisiin niin tiettyihin asioihin. Kiinnittäkää huomiota siihen, että minkälaista matskua niistä taustaslaideista, eli sitä pitch deckistä löytyy, ja sitten millä tavalla se puhuja siinä niin kuin puhuu silleen, siis täysin ulkoa, ja sillä on semmoisia tiettyjä niin kuin painotuksia siinä sen puheessa, ja se pitää semmoisia pieniä taukoja, että se on selkeästi opetellut semmoista tiettyä teatraalisuutta siihen, tai sillä on niin paljon kokemusta, että se osaa tehdä sen, että se kuulostaa vakuuttavalta. Ja katsokaa sitä, että mitä siellä pitch deckissä oikeasti on, ja myöskin, että missä järjestyksessä ne asiat siinä esitellään. Katsokaa myös, että minkälainen se on niin kuin visuaalisesta näkökulmasta, eli katsokaa, että minkälaisia kuvia siinä on tai grafiikoita ja kuinka paljon niitä on ja paljonko on tekstiä, koska tekstiä ei yleensä ole kovinkaan paljon noissa. Eli ennen kuin menette eteenpäin, niin käykää tsekkaamassa se video tässä vaiheessa. Ja nyt mä oletan, että te olette katsonut sen, joten mennään eteenpäin. Pitch deckeillä on tosissaan tai pitchauksilla tämmöinen tyypillinen rakenne. Ja aika normaalia, että niissä deckeissä on about 8 tai 12 slaidia. Nämä ei ole mitään semmoisia niinku sääntöjä, että sun pakko noudattaa näitä, mutta pikemminkin semmoisia käytäntöjä, mitkä on vuosien aikana muodostunut. Se riippuu tosi paljon siitä, että paljon sulla on aikaa pitchata, minkälainen se liikeidea on ja mikä on se tilanne, missä sä oot pitchaamassa, että kuinka monta slaidia sun kannattaa käyttää. Riittääkö joku 4 slaidia vai päätkö 12? Mutta tässä Havuja Bootcampissa pitchausaikaraja on 5 minuuttia. Ja sun täytyy käyttää tätä rakennetta, mikä tässä nyt niin kuin neuvotaan läpi, koska sitten sä opit tavallaan sen perusrakenteen, niin sä osaat ehkä pikkuhiljaa sitten ruveta myöskin soveltamaan sitä sen verran, miten sitä kannattaa soveltaa. Mutta kannattaa lähteä tästä liikenteeseen, mikä on siis tämmöinen. Eli ihan ensimmäisellä slaidilla pelkästään ensivaikutelma. Tämän jälkeen esitellään ongelma, mitä ratkaistaan, ongelma tai tarve. Tämän jälkeen tulee se ratkaisu, eli tosissaan ensin ongelma, sitten vasta se ratkaisu, eli se sun tuote. Ja tämän jälkeen sitten tämä ratkaisulla oleva markkinapotentiaali tuodaan esiin, ja tässä tulee nyt tärkeäksi se matsku, mitä kävitte siinä markkinatiedonhakuvaiheessa. Toivottavasti on ne asiat muistissa. Ja tämän jälkeen esitellään liiketoimintamalli, miten aiotte tehdä rahaa tällä idealla, koska yritys kuitenkin tarvitsee aina rahaa ja asiakkaita. Tämän jälkeen kilpailijat. Sitten seuraavaksi tiimi. Keitä teidän tiimiin kuuluu. Ja sitten suunnitelma, millä aiotte edetä eteenpäin. Tässä taas tulee hyödyksi se, mitä kävitte viimeksi tuossa projektisuunnitteluharjoituksessa edellisessä osiossa. Ja sitten teidän tarpeet, eli mitä te tarvitsette tällä hetkellä, että te pääsette eteenpäin tässä teidän ideassa. Tarvitsetteko te lisää tiimiläisiä, kontakteja tai rahaa, mikä se juttu on. Käydään kohta yksityiskohtaisemmin tätä läpi. Ja sitten lopuksi vielä tulee tämmöinen loppuvaikutelma, eli mikä jättää yleensä semmoisen hyvän fiiliksen sitten katsojalle ja toimii semmoisena niin kuin mainoksenakin. Sitten tämän lisäksi sulla saattaa olla tämmöisiä niin kuin erillisiä dioja, missä on esimerkiksi talouslaskelmia pikkusen avattu tarkemmin, mutta niitä ei kannata tähän perustekkiin ottaa mukaan. Niitä voi näyttää vaan sitten, jos joku kysyy niistä. No niin, sitten mennään jo heti tehtävä ykköseen, ja tässä tehtävä ykkösessä tosissaan tehdään slaidit 1, 2 ja 3, jotka oli siis ensivaikutelma, se on se avaava dia, ja sitten slaidi 2, ongelma, mitä ongelmaa sä oot ratkaisemassa, sitten slaidi 3, ratkaisu,
millä tavalla se ongelma ratkaistaan tai tarve täytetään, tyydytetään. Eli mitä sä nyt voit tehdä, niin aloita PowerPoint tai Canva tai jonkun muun esityksen tekeminen, sä rupeat siinä saman tien sitten luomaan sitä omaa pitch deckia. Jos et halua sitä vielä tehdä, vaikka mä suosittelen, niin voit toki kirjoittaa vaikkapa Wordiin näitä asioita ylös. Eli ykköslaidi. Tähän tosissaan se ensivaikutelma, niin tässä ei ole mitään muuta oikeastaan kuin tämä firman nimi ja semmoinen niin kuin tagline, eli jonkunlainen tämmöinen perusmotto. Eli tämä on visuaalinen etusivu, jolla tehdään ensivaikutelma siihen kuulijaan. Ja tämä sisältää käytännössä vain sen palvelun nimen ja sitten tämmöisen napakan fraasin, joka esittelee sen sun idean muutamalla sanalla. Tässä on tämmöinen Airbnb-esimerkki, eli taisi olla Airbnbn alkuperäinen pitch deck vielä, niin siinä oli book rooms with locals rather than hotels. Eli tämmöinen yhden lauseen yhteenveto, joka yhdistää sen vision, mitä sä oot, mikä sulla on, ja sitten sen tehtävän, mikä sillä sun tuotteella on. Älä laita tähän etusivulle yhteystietoja, koska ne yhteystiedot tulee sinne niin kuin ihan loppuun, viimeiselle slaidille vasta. Ja pyri siihen, että tämä fraasi, mikä tähän tulee, niin olisi lyhyt ja napakka, about 2-8 sanaa olisi niin kuin aika semmoinen sopiva. Ja yksi lause. Tässä näette nyt sitten tästä ykköslaidista, avausslaidista muutamia esimerkkejä. Tässä esimerkiksi Noeton, kuopiolainen startuppi, visuaalinen etusivu ja fraasikin on hyvä, emission catcher for stoves and fireplaces. Ja sitten siellä piti olla vielä rahoittajan logo tässä tapauksessa. Sitten toinen esimerkki Itä-Suomen yliopistolta, Coreflux-niminen projekti, the world's leading analyzing software to estimate the risk for aneurysm rupture. Ja sitten tuossa on nuoli, mikä osoittaa tuohon kriittiseen paikkaan. Ja on vielä tämä kriittiset sanat täältä vähän niin kuin poldattu ja nostettu esiin. Se on aika pitkä mutta mun mielestä tämä on silti kyllä toimiva omasta mielestä. Sitten toinen startuppi, Compounder, Study Application Made Simple, 4 sanaa. Tai sitten täällä, Chefs, Monitor Your Diet Effortlessly. Ja tulee kyllä selkeästi esiin, että tämmöistä kokkiasiasta tässä on kyse, keittiöasiasta. Sitten vielä lisää pari esimerkkiä. Nämä on ihan niin kuin Slashissa niin kuin esiin tulleita niin kuin todellisia etusivuja, muistaakseni ihan sitä niin kuin finaalista. Tämä niin kuin Life Year, Creating a World Without Heart Disease. Aika mahtipontinen tavoite ja mahtipontinen etusivu. Tai sitten, tämä oli voittaja sinä vuonna muistaakseni, Faircado, Second Hand Shopping Assistant Turning E-commerce into Re-commerce. Täällä on laitettu näköjään yhteystiedot tai jonkin puhujan nimi, mutta kuten sanoin, niin nämä on periaatteita, ei mitään niin kuin sääntöjä, mitä on pakko noudattaa, mutta tämä Havu ja Bootcampin kohdalla, niin menkää näiden Havu ja Bootcampin ohjeiden mukaisesti myöskin. Sitten mennään kakkoslaidiin. Eli tässä on tosissaan teidän tarkoitus selittää se ongelma, mitä te olette ratkaisemassa. Pelkkä ongelma. Eli mikä se ongelma on, mitä sä ratkot ja kuinka iso se on silleen niin kuin mittakaavassa. Voitaisiin se tuoda esiin. Ja minkä takia on myöskin tärkeää, voit kuvata sen, että miksi on tärkeää, että se ongelma ratkaistaan. Ja jos sitä ei ratkaista, niin miten se vaikuttaa siihen loppukäyttäjään. Sä voit hyödyntää tässä taas niin kuin tavallaan niitä asioita, mitä opit noissa aikaisemmissa bootcampin osioissa. Ja näytä tosissaan se ongelma sen sun kohdeasiakkaan näkökulmasta sen verran yksinkertaisesti, että kuka tahansa ymmärtää, mistä siinä on kyse. Ja jos laitat tähän jotain tietoa, niin älä pistä kovin paljon. Pistä vaan jotain niin kuin 2-4 avainlukua, ei liikaa tietoa. Sitten visualisoi. Käytä kuvia ja jos mahdollista, niin vetoa myöskin tunteisiin, jotta ihmiset vähän heräilee, kun ne katsoo tätä. Esimerkiksi tässä on tämmöinen esimerkkikuva, jossa tuotteena oli ilmanpuhdistusfiltteri.
joten ongelmanratkaisussa oli tämmöinen ongelman kuvauksessa oli tämmöinen aika dramaattinen kuva ilmansaasteista. Ja täällä taas tämmöinen Airbnb-esimerkki, 3 keskeistä lausetta, ehkä visualisointia tässä, tai voisi olla visualisointia enemmän, mutta on niin kuin tiivistetty 3 lauseeseen toi ongelma. Ja tässä tulee sitten ongelmaslaidista esimerkkejä, eli vaikka tällä oikeasta kulmasta eka, niin 3 lausetta taas siis, mitkä tiivistää sen kyseisen ongelman, ja sitten on keskeiset luvut, on täällä highlightattu tuolla samalla värillä ja boldattu, niin ne vähän niin kuin huomaa helpommin sitten. Sitten täällä alhaalla sitten on tämmöinen niin kuin tinnituksen torjumiseen tai helpottamiseen liittyvä idea oli, niin tässä on vähän vedottu tunteisiin sillä, että laitettu tuommoinen niin kuin väsynyt nainen tuohon, joka on selkeästi vähän stressaantunut, ja sitten, että tinnitukseen ei ole parannusta, there is no cure, ja sekin on highlightattu, että tehdään siitä vähän niin kuin dramaattista, koitetaan herätellä tekemällä tämmöistä niin kuin dramaattisia asioita ja tuomassa tämmöistä inhimillistä näkökulmaa siihen, tuomassa ihmisten kuvia. Sitten vielä pari ongelmaslaidi-esimerkkiä. Tässä tämä ongelma-statementti on tämmöinen, data transfer technology is old, ja sitten on pistetty 3 tarkentavaa asiaa. Transceivers require 25-30% Celsius, network overheat easily ja maintenance is expensive. Eli mielestäni aika hyvin tiivistetty, että minkälainen ongelma on tämmöisessä niin kuin datan siirtoteknologiassa. Entäs tämä sitten? 1,5 miljardia ihmistä, joilla on tämmöinen niin kuin korkea riski, taisi olla tähän sydänkohtaukseen liittyen, niin onhan tämä niin kuin todella dramaattinen myöskin. Ja sitten täällä tämmöinen visualisointi, että 80% kliinisestä datasta ei ole niin kuin strukturoitua. Ja sitten tämmöinen jäävuorikuva. Niin minusta niin kuin hyviä esimerkkejä siitä, että miten sä voit visualisoida sen ongelman niin, että ihminen hoksaa ja herää myöskin seuraamaan sinua, kun sä puhut. No, seuraavaksi mennään slaidiin numero 3, mikä on sitten tämä ratkaisu. Millä tavalla tämä ratkaisu parantaa maailmaa, kun se korjaa sen ongelman, minkä sä äsken olet kuvannut? Ja miten se sun tuotteessa tekee sen paremmin kuin muut olemassa olevat tuotteet? Sä voit vaikkapa kertoa, että me olemme nopeampia, halvempia, ympäristöystävällisempiä, jotain tämmöisiä asioita. Niin, mikä tekee teidän ratkaisusta ainutlaatuisen tai erikoisen tai mielenkiintoisen, eli antaa teille semmoista kilpailuetua, että teidät valitaan eikä teidän kilpailijoita. Esimerkiksi vanha-aikainen tapa tehdä asioita ja sitten versus uusi tapa tehdä asioita, niin kuin te haluatte esitellä teidän tuotteella. Ja tämän slaidin tarkoitus on herättää lisää kiinnostusta, että porukka jaksaa kuunnella vielä, kun sä puhut eteenpäin. Tässä on taas tämmöinen, niin kuin, tämä on sitä Airbnb pitch deckistä, niin tässä on highlightattu tämä idea, web platform, pistetty boldattuna, ja sitten 3 tämmöistä statementtia, save money, make money, share culture, niin tämä on musta ihan niin kuin tosi hyvä. 2 tämmöistä kovaa arvoa, mitkä liittyy rahan tekemiseen, ja sitten viimeisenä tämmöinen pehmeämpi arvo, eli kulttuurin jakaminen sitten vielä, niin kyllähän tämä on aika iskevä. Rahaa ja sitten kulttuuria. Ja sitten tässä tulee pari esimerkkiä tässä ratkaisuslaideista. Otetaan vaikka tämä oikeassa alakulmassa oleva ensimmäisenä. A digital platform that simplifies the management and reuse of existing materials and inventories. Eli highlightattu taas nämä keskeiset sanat täältä boldattuna, ja sitten on selkeästi pistetty tämmöinen mock-up-kuva tästä appista, että on kyseessä siis tämmöistä puhelinappista, että jos miettikää, jos tuota puhelinappin kuvaa ei tuossa olisi, niin ei sitä niin silleen sekunnissa sisäistäisi, että välttämättä mistä tässä on kyse. No sitten tässä toinen, software-enabled face microscope, ja sitten on kuvaa tästä kyseisestä laitteesta, ja sitten on pistetty muutama bulletti, että mikä siitä tekee niin hyvää. Portable, affordable, non-invasive, time-saving, AI-enabled, ja sitten on resoluutiot laitettu.
Ehkä voisi olla 1 tai 2 vähemmän tuossa, mutta ei, nämä on nyt mielipidekysymyksiä ja tämmöisiä lillukanvarsia. Ja sitten tässä on yksi taas, mistä mä en ehkä niin paljon itse loppujen lopuksi tykännyt, koska tässä on vähän liian paljon tekstiä ja se on pikkusen liian pienellä, niin eihän tätä ehkä niin kuin näe kunnolla, kun tätä lukee. Mutta tässä oli tämmöistä niin kuin heinäsirkka, mikä se on, heinäsirkka farmista, tavallaan automatisoidusta kyse. Ja siinä on siitä kuva verrattuna myöskin tuommoiseen niin kuin perinteiseen kanafarmiin. No sitten on vielä lisää slaidista, ratkaisuslaidista esimerkkejä. Kaikki on ihan oikeasta elämästä otettuja kuvia. Ratkaisu on Omni online store that retailers can set up in 5 minutes just for 29,99. Eli hinta laitettu siihen myös, mutta niin kuin käytännössä yhden lauseen kuvaus siitä ratkaisusta, mikä tässä oli kyseessä. Ja täällä myöskin visuaalisesti. The solution is UCOT platform. Ehkä näitä tekstejä olisi voinut pistää vähän isommas, kun nyt kun niin näette, tämä puhuja on aika isolla screenillä, niin sitten sä oot vähän kauempana, niin sä et oikein näe, että mitä siinä lukee. Tai sitten tässä Digital Hair Care Clinic, niin selkeästi appi, missä on hirveästi ominaisuuksia. Niitä on haluttu tuoda tässä esiin, mutta kenties olisi voinut tehdä sen jotenkin vähän yksinkertaistettuna, jotta sen tajuaisit mahdollisimman nopeasti, mutta toisaalta tässä se on taas tiivistetty. Cardiovascular care platform that enables physicians to treat a larger number of patients with less workload. Eli yhteen lauseeseen tiivistetty se solution. No niin. Tässäpä teille seuraavaksi aika paljon tehtävää, eli tehkää sitten slaidit 1, 2 ja 3 itsenäisesti. Tehkää se ihan huolella ja jatkakaa sen jälkeen vasta sitten eteenpäin. Ja oletan, että teette ne nyt ja sitten siirrytään taas eteenpäin. Eli seuraavaksi vuorossa slaidit 4, 5 ja 6. Ja nehän oli aiheeltaan markkinapotentiaali, kuinka isoille markkinoille tähtäät, liiketoimintamalli, miten sä teet sillä sun idealla rahaa ja sitten kilpailijat, että ketkä on sun kilpailijat ja millä tavalla sä oot sitten parempi kuin ne sun kilpailijat. Ja mennään eka tuohon 4. slaidiin, eli markkinapotentiaaliin, niin ilmoita tässä tämmöiset niin kuin realistiset markkinakokoennusteet ja kasvuennusteet ja mikä sun oma markkinaosuutesi siitä olisi. Ja laita ihan silleen niin kuin maksimissa joku 3 simppeliä lukua visualisoimaan sitä. Ja tässä taas tullaan siihen markkinatiedonhakuosuudessa kerättyyn tietoon, että siitä voisi olla tässä sinulle hyötyä. Esimerkiksi tässä on tämä Airbnb:n markkinan koko arvioitu, niin 1,9 miljardia matkaa buukattuna, total available market. Ja sitten jo näistä 532 miljoonaa on tämmöisiä niin kuin budjetti- ja online-matkoja, service attainable available market. Ja sitten viimeisenä oma markkinaosuus 10,6 miljoonaa niin matkaa Airbnb:n kautta. Ja tässä näkyy taas oikean elämän esimerkkejä, että miten tätä on tuotu esiin pitch deckeissä, niin tosissaan tämmöinen pallomalli on aika yleinen, tämä TAM, SAM, SOM, mistä äskenkin puhuin. Täällä myöskin vähän vastaavan tyylistä näkökulmaa. Sitten, no täälläkin myös globaalille markkinalle ollaan menossa, niin ollaan pistetty koko maapallo siihen käytännössä. Ja myöskin TAM, SAM, SOM. Ja täällä on sitten tämmöinen esimerkki, että kun ollaan Eurooppaa oltu tähtäimässä, niin ollaan targetoitu sitten, että mitkä ne maat on, mihin oltaisiin menossa. Ja sitten, että paljonko siellä on niin kohdeasiakkaita ja minkälainen markkina, minkälainen liikevaihto siellä pystyisi olemaan mahdollisesti tarjolla, jos asiat menee hyvin. Ja sitten laitettu vielä kuva kohdeasiakkaasta, joka oli siis mehiläistarhuri tässä tapauksessa. Seuraavaksi mennään liiketoimintamalliin,
Eli millä tavalla sitten sä teet rahaa tällä sun idealla? Mikä on se ansaintamalli ja ansaintalogiikka? Onko kyseessä esimerkiksi kertamaksu per tuote? Onko kyseessä joku tämmöinen jatkuva tilaus, subscription-malli? Onko kyseessä freemium, että osa annetaan ilmaiseksi, mutta sitten paremmista osuuksista joudut maksamaan niin kuin jollain Spotifylla esimerkiksi on. Onko lisensointi kyseessä? Onko joku muu? Onko SaaS-tyylinen palvelu? Ja tässä näkyy sitten tämä Airbnb:n esimerkki taas. Otamme 10% komissiota jokaisesta tehdystä transitiosta ja sitten on laskettu, että mitä se tarkoittaa. Sitten muutamia esimerkkejä liiketoimintamallista. 3 osaan täällä purettuna. UCOT Platform Licensing, Data Transfer Engineering Service, Data Center Planning Service. Tässä on taas sitten tämmöinen premium-malli, missä on mainoksia ja sitten kuukausittainen laskutus ja vuosittainen laskutus. Ihan näppärästi tälleen tuotu 3 eri lokerona tämän 3 eri vaihtoehtoa esiin. Ja sitten täällä on vain kuvattu yhdellä lauseella se lisenssit ja tämmöiset sarjat, mitä saavat käyttöön, ja sitten on myöskin tuotu potentiaalisia asiakkaita tähän samalle slaidille esiin. Ja täällä viimeisenä sitten on 3 eri markkinaan tuotu, eli B2B-markkinoille, B2G-markkinoille ja B2C-markkinoille, että periaatteessa kaikille näille 3 markkinoille on koettu, että pystytään tarjoamaan tämän kyseisen tuotteen palvelua. Sitten mennään seuraavaan slaidiin, mikä on kilpailijat. Eli ketkä sitten on teidän kilpailijoita? Miten te erotutte eduksenne kilpailijoista? Tässä on hyvä tehdä sellainen yksinkertainen vertailu näistä keskeisistä ominaisuuksista, mitä teidän tuotteissa on ja mitenkä pystytte sitten eroamaan niistä kilpailijoista. Esimerkiksi tämmöinen vertailutaulukko toimii oikein hyvin. Eli voitte laittaa vaikkapa teidän tuotteen ensimmäiseksi, että teidän tuotteen ensimmäiseksi ja sitten kilpailijoiden tuotteet seuraavaksi ja tuotte ilmi sen, että minkä takia teidän tuotteet on ylivertaisia muihin verrattuna. Tässä näette sitten muutaman tosielämäesimerkin ja niin kuin näette, niin tämä tämmöinen vertailutaulukko on hyvin tyypillinen tapa tämä asia ilmaista. Eli täällä esimerkiksi pistetty oma tuote ekana, pistetty tämmöinen lokero siihen ympärille ja sitten kilpailijat tuotu myöskin tähän ilmi ja sitten, että mitä itseltä löytyy totta kai kaikki ja sitten mitä kilpailijoilta ei löydy. Ja sama homma myöskin tässä tapauksessa Cold X-Ray, oma tuote, mitä ollaan pitchaamassa ja sitten kilpailijat, jotka ei ole ihan niin hyviä. Ja sama homma myöskin täällä. Surgerix oli tämä tuote, mitä tässä oltiin kehittämässä, niin Surgerixiltä löytyy kaikki nämä ominaisuudet, millä peitotaan kilpailijat. Toinen vaihtoehto on koittaa tehdä esimerkiksi tämmöinen versio, missä olet sun kilpailijat asettanut tämmöiseen taulukkoon niin kuin omaan lokeroonsa ja sitten koitat löytää siitä, laittaa sen omaan palveluun sitten semmoiseen kulmaan, missä se näyttää kaikkein edustavimmalta. No niin, seuraavaksi sitten tee itsenäisesti nämä slaidit 4, 5 ja 6 ja jatka sitten sen jälkeen eteenpäin taas siis. No niin, oletan taas, että olet tehnyt nuo slaidit, joten mennään eteenpäin. Sitten tehtävä 3 ja viimeiset 4 slaidia. Tiimi, ketkä toteuttaa tätä yritysidean, suunnitelma, mitä sä aiot tehdä ja minkälaisella aikataululla. Sitten tarve, mikä on se konkreettinen ehdotus yleisölle, minkä takia sä olet ylipäätänsä pitchaamassa. Ja sitten loppuvaikutelma, mihinkä tulee sitten yhteystiedot ja iskulause. Ja mennäänpäs eka siihen tiimiin, niin
tässä sun on tarkoitus kuvata se, että ketkä sitten toteuttaa sen yritysidean, miten sä olet kehittämässä. Sä voit merkitä esimerkiksi tämmöisiä rooleja sinne niin kuin toimitusjohtaja, talousjohtaja, tekninen johtaja, CEO, CFO, CTO, perustaja, founderi. Tai sitten sä voit laittaa esimerkiksi vastuualueita, markkinointivastaava, tekninen toteutus, talousvastaava. Merkkaa myöskin tämmöinen relevantti aiheeseen liittyvä osaaminen ja kokemus ja koulutus silleen lyhyesti. Se luopi semmoista niin kuin, uskottavuutta sille, että tämä porukka pystyy siihen, mitä tässä ollaan kehittämässä. Ja laita aina kuvat kaikista jäsenistä. Ja voit laittaa myöskin tämmöisen tukiverkoston, esimerkiksi neuvonantajat johonkin reunalle, jos ne on jotenkin keskeisiä. Tai jos alussa ei ole vielä vaikka kokonaista tiimiä, niin sitten voi merkitä esimerkiksi neuvonantajat. Ja sitten voi myöskin ihan rehellisesti ilmoittaa, että jos joku puuttuu, niin se voi kertoa siinä, että me haetaan tällä hetkellä vaikka markkinointivastaavaa, niin sitten voi pistää vaikka tyhjän tämmöisen pallukan ja laittaa siihen kysymysmerkin sitten. No, tässä on sitten taas tosielämä-esimerkkejä tiimislaideista. Niin kuin näette, kaikista löytyy valokuvat. Tässä on just ilmoitettu, että markkinointityyppi puuttuu, joten sitä haetaan, mutta muuten on kaikista niin kuin tyyppien kuvat, roolit ja nimet laitettu. Ja sitten kun porukkaa rupeaa olemaan vähän enemmän jossain vaiheessa, niin hyvä tehdä myöskin tämmöiset kategoriat sitten tänne, niin kuin, että ketkä on mistäkin alueesta vastuussa, niin se on helpompi sitten niin kuin hahmottaa. Tässä niin kuin vaikkapa pistetty keskeisimpinä henkilöinä niin projektipäällikkö, keksijät, talousvastaavat, markkinointivastaavat, teknisen puolen toteuttajat. Tämä on, niin kuin, tekee sitä paljon selkeämmän kuin, että jos siinä ei olisi niin kuin, nimiä mainittu ollenkaan, ei olisi noita kategorioita mainittu ollenkaan. Ja sama homma myöskin täällä oikeassa alareunassa. Selkeästi on laitettu, että tässä on Aarno ja Pia vastuussa tuote- ja tämmöistä kliinisestä osaamisesta, ja sitten erikseen on kaupallista ja porukka täällä nämä 3, ja sitten on vielä laitettu ilman kuvia nämä neuvonantajat. Niin tämä tekee niin paljon selkeämmän tästä. No sitten mennään suunnitelmaslaidiin. Niin tässä olisi sun tarkoitus sitten kuvata, että missä tilanteessa tai vaiheessa sä olet tällä hetkellä, ja mitä sä teet seuraavaksi sen sun yritysidean suhteen, mikä sun suunnitelma on. Ja tämähän on varmaan tuttua juttua sulle siellä, jos sä olet jo tehnyt sen edeltävän projektisuunnittelu-osion läpi. Otat sieltä vain ne tiedot. Eli ilmoita tämmöinen realistinen suunnitelma, että minkälaisen mitattavan vaikutuksen sä odotat sen tuottavan niin kuin yrityksellä tässä niin kuin seuraavan 0,5 vuoden - 3 vuoden kuluessa. Ja esitän myöskin samalla suunnitelma, johon tulisi ryhtyä seuraavien muutaman kuukauden aikana, jotta pääset eteenpäin siinä ideassa. Eli nämä lyhyet tähtäimet ja pitkät tavoitteet, pitkän tähtäimen tavoitteet. Määritän niin kuin ne seuraavat tärkeät virstanpylväät, mihin pitäisi päästä. Voit laittaa myöskin, jos takana on jotain keskeisiä virstanpylväitä, niin nekin voi mainita, että viime vuonna me tehtiin tämä ja tämä asia, ja se oli tärkeää, mutta nyt ollaan tässä, ja sitten siirrytään eteenpäin. Eli esimerkiksi tällä tavalla. Me ollaan nyt tekemässä markkinatutkimusta 3 kuukautta, ja alustavat tulokset osoittaa, että kysyntää on. Joten tämän takia me siirrymme tuotekehitykseen ja asiakastestaukseen 6 kuukauden päästä. Ja aikajana on todella tyypillinen ja hyvä tapa esittää asiat tässä. Ja voi myöskin ilmoittaa ihan rehellisesti, että minkälaisia tämmöisiä suurimpia epävarmuuksia on olemassa ja mitä niiden ratkaisemiseksi niin kuin aikoo tehdä. Ja tässä näkyy nyt muutamia esimerkkejä niin kuin tästä niin kuin suunnitelmaslaidista. Niin kuin näette, niin aikajana toimii. Se voi tehdä eri tavalla. Se voi olla vähän tämmöinen visuaalisempi, koukeroinen, missä on sitten ne virstanpylväät merkitty tänne. Ja vuosiluku menee täällä alhaalla sitten. Tai sitten tässä Go to Market Strategy, niin 4 eri vaiheeseen laitettu. Ja siinäkin on mun mielestä niin kuin selkeästi
ei ole liikaa laitettu informaatiota tähän. Tai sitten täällä ollaan tehty tämmöinen koukeroinen veto taas tänne, mutta siihenkin on laitettu sitten kvartaaleittain niin kuin vaiheet, mitä aiotaan tehdä. Ei ole liikaa infoa. Ja no sitten tämmöinen vähän erilainen näkökulma tähän, mutta mikä sekin toimii ihan älyttömän hyvin, niin Coreflux-projekti Itä-Suomen yliopistolta, niin oli aika yksityiskohtaisesti laitettu, että millä tavalla edetään eri osa-alueiden eteenpäin viemisessä. Ja sitten siellä oli justiinsa rahoitus, regulaatiot, itse työkalu, kliiniset testit ja bisnespuoli. Vaikka tässä on paljon tietoa, niin jotenkin tämä selkeä kategorisointi ja värimaailma tekee tästä suhteellisen nopean, tsekattavan ja semmoisen, että tässä on paljon mietitty tätä asiaa. No, sitten mennään toiseksi viimeiseen slaidiin, mikä on tarve, eli tämä konkreettinen ehdotus yleisölle. Tässä sun täytyy siis kertoa, että mitä sä oikeastaan tarvitset, että sä pystyt toteuttamaan sitä projektin potentiaalia, mikä sulla on mielessä. Eli kerro toisin sanottuna, että mitä sulta puuttuu ja minkä takia se sulta puuttuu. Ja oot sä etsimässä esimerkiksi sijoittajaa tai potentiaalista kumppania, ja vai etsitkö esimerkiksi pääomaa, etsitkö jotain teknologisia valmiuksia tai uusia verkostoja kenties, vai etsitkö jotain vähän kevyempää, niin kuin vaikkapa, että me etsitään koodaajaa mukaan tähän tiimiin toteuttamaan tätä teknistä puolta, tai että me haetaan tällä hetkellä 1 500 € alkurahoitusta markkinatutkimuksen toteuttamiseen, niin riippuen siitä, mikä teidän tilanne on. Etsimme mentoria sparraamaan idean kehittämisessä. Ja no, se voisi tämmöinen olla voisin kuvitella näkeväni tämmöisen tai kuulevani tämmöisen kommentin. Me haetaan 100 000 sijoitusta 12,5% yrityksen, jolla saa 12,5% yrityksen osakkeista. Me toivotaan, että tällä sijoittajalla on myöskin osaamista tämmöistä seuraavista aiheista: kansainvälinen myyntiteknologia, rahoitus- ja taloushallinto, hallitustyöskentely, ja että me toivotaan myös, että sillä sijoittajalla on suhteita tai kokemusta seuraaviin yrityksiin tai toimialoihin. Sitten siellä on jotkut AOY, Norjan matkailu, kansainvälinen alustatalous ja mitä ikinä onkaan. Ja tässä näette yhden tämmöisen oikean esimerkkikuvan taas sisä. Pre-seed-sijoitus, etimme 90 tonnia, jolla saisi 10% tästä meidän yrityksestä. Ja tässä on lisää oikeita esimerkkejä. Tässä on päätetty pistää tiimi mukaan myöskin, ja sitten on sanottu, että me haetaan 1,4 miljoonaa, ja sitten tässä on, että mihinkä se menee ilmeisesti tämä kyseinen rahoitus. Tässä taas erikseen, että okei, me potkaistaan käyntiin 200 000 pre-seed rahoituskierros, ja sitten tavoitteet laitettu samaan. Tai sitten täällä on haemme 150 tonnia rahoitusta, ja sitten toivotaan, että tällä sijoittajalla on myöskin tämmöistä kokemusta International Medical Device Component Business, MedTech Contacts and Business Field Expertise. Eli niin kuin huomaatte, niin toivotaan, että saadaan sekä rahaa että myöskin osaamista ja verkostoja. Ja sitten vielä tämmöinen viimeinen slaidi, eli loppuvaikutelma ja iskulause. Ja tämä on nyt semmoinen, mikä jää sinne loppuun päälle silloin yleensä, kun sun puhe on ohi, niin tässä olisi tärkeää tehdä semmoinen niin kuin hyvä, positiivinen loppuvaikutelma ja laittaa sinne se iskulause tosissaan mukaan. Tämän täytyy olla myöskin hyvin visuaalinen ja laittaa pikkusen vaan semmoista niin kuin avaintietoa sinne, mutta ei liikaa. Ja tähän sitten ne yhteystiedot mukaan. Ja tämä slaidi tosissaan pysyy usein siinä taustalla sen esityksen jälkeen, jos olet jossain pitchaamassa, niin sen takia on hyvä, että se on niin kuin ilmaista mainostilaa myöskin sulle, niin kannattaa sen takia laittaa sinne ne yhteystiedot ja vaikkapa QR-koodi eteenpäin. Tässä näkyy heti tämmöinen yksi esimerkki Alice AI Itä-Suomen yliopistolta. Connecting the world with words, iskulause, yhteyshenkilön kuva, someprofiili, yhteystiedot, ja sitten oli vielä
yhteistyötahojen ja yhteistyötahojen logoja laitettu tähän vielä mukaan. No sitten slaidi 10 vielä parisen esimerkkiä. No tässä esimerkiksi ei mitään muuta kuin QR-koodi, millä saa lisätietoa, yhteystiedot, visuaalinen kuva, puhelin kädessä, koska oli tämmöistä niin kuin appista kyse tässä, ja sitten nimi Spectre Automation. Ja no tässä taas siis oli tämmöinen, että oli vain pistetty kiitokset, yhteystiedot, sitten tämmöinen hauska meemikuva laitettu mukaan, ja sitten vielä, koska tämä oli Startup Dayssa tämä kyseinen pitchaus, niin pistettiin tämmöinen koodi, että käyttäkää tätä koodia, niin saatte 3 kuukautta ilmasta aikaa, että on pyritty käyttämään se mainostila hyödyksi. Ja sitten tässä taas on niin kuin yhdistetty tavallaan tämä, että haetaan rahoitusta, mikä on meidän visio, ja sitten, että kuka on yhteyshenkilö, ja sitten logo laitettu ja somet myöskin tänne mukaan. Ja vielä pari esimerkkiä. Hyvin yksinkertainen ja hyvin toimiva mun mielestä. Mentha, Together We Heal ja QR-koodi, millä pääset lisää tutustumaan. Join us. Vähän tämmöinen call to action sitten sille katsojalle, että mitä me pyydetään sulta. Ja sitten tässä seuraavaksi taas Solid 10. The Chip Revolution in Cancer Treatment, ja on vielä värikoodattu tai pistetty vielä värit niin kuin noihin, että ne vähän erottuu paremmin. Revolution ja Cancer. Ja sitten QR-koodi, että mistä pääsee lukemaan lisää. Ja niin kuin näette, täällä on tämä puhuja täällä alhaalla, niin ihan todella isolla screenillä tässäkin oli niin kuin tämä esitys. Sen takia tekstit pitää olla isolla, jotta ne näkyy kauas, jos on sellainen tilanne, että ihmisiä on hyvin kaukana katsomassa sitä esitystä. No niin, tässäpä lisää taas tehtävää teille. Eli tehkää sitten slaidit 7, 8, 9 ja 10 itsenäisesti, tehkää ne huolella ja jatkakaa sitten eteenpäin tässä. Sitten kun olette tehnyt nämä slaidit, niin kerron teille vielä pikkusen tämmöisiä loppuajatuksia liittyen pitchaukseen, eli loppusanat. Sulla saattaa olla siinä pitch deckissä vaikka 12 slaidia, mutta on mahdollista, että sun ei tarvitse käyttää kaikkia niitä. Se riippuu tosi paljon siitä, että paljon sulla on aikaa pitchata ja miten sä saat sen kaiken oleellisen sisällön tiivistettyä siinä ajassa, mikä sulla on käytössä. Ja Bootcampissa kuitenkin tämä tämä Bootcampissa on käytössä juurikin tämä kyseinen 10 slaidia oleva rakenne. Eli kun teet tätä pitch deckiä, niin noudata tätä 10 slaidin rakennetta ja muista, että sulla on 5 minuuttia aikaa pitchata siinä lopullisessa pitchauspäivässä sitten. Kato esimerkkipitchejä. Niitä löytyy esimerkiksi YouTubesta, kun haet slash ja pitching. Siellä on tosi paljon tsekattavaa. Käytä visuaalisuutta, laita kuvia, käytä simppelejä graafeja ja laita avainlukuja. Ja opettele ulkoa ne jutut, mitä sä oot sanomassa. Älä lue suoraan slaideista. Et sun pitäisi osata semmoinen niin kuin 5 minuutin esitys ulkoa. Mutta jos sä teet etänä pitchauksia, niin sit sulla voi olla lunttilappuja sille, ei siellä, siitä ei välttämättä ole mitään haittaa. Stagella ei voi olla lunttilappuja sitten, kun ollaan tosi toimissa. Ja pari asiaa, mitä välttää, niin älä pistä liikaa informaatiota, usein vähemmän on parempi. Ja älä pistä liian pientä tekstiä. Niin kuin huomaatte, mä laitoin tässä nyt tarkoituksella tuon liian pienellä tähän, niin onhan toi nyt tosi ärsyttävää, että et sä edes halua lukea kun se on niin pienellä. Niin koita miettiä, että miten sen saisi vähemmällä sanamäärällä ilmastua ja isommalla fontilla. No, jos katsotte tätä kuvaa tässä vasemmalla, niin onko tämmöinen teidän mielestä niin kuin hyvä? Ja ymmärrät sä kaiken oleellisen sisällön tästä semmoisella yhdellä nopealla vilkaisulla? Mä veikkaan, että et ymmärrä. Joten älä sen takia täytä niitä slideja semmoisilla turhilla kuvilla ja pienellä tekstillä, vaan ohjaa aina sen kuulijan huomio siihen pääpointtiin, minkä sä haluat tuoda esiin. Yksinkertaistaminen on siis tosi oleellista näissä slideissa, jotta sä vaan pääset siihen jatkokeskusteluun seuraavaksi.
No, tästä kuvasta varmaan kaikki ymmärtää, että mistä tässä on kyse. Ei jätä epäselväksi. Ja muistakaa se, että pitsaaminen on loppujen lopuksi se on taito, se ei ole semmoinen luonteenpiirre ja kaikki voi oppia sen. Kaikkia myöskin jännittää ja paras lääke siihen jännittämiseen on se, että valmistaudutte hyvin, olette ajoissa ja harjoittelette kunnolla. Eli harjoittele sitä esitystä ennen kuin menet stagelle, niin esimerkiksi sun perheelle, sun ystäville tai vaikka sun lemmikille, kunhan vaan pitsaat. Ja muista aina ne aikarajat, niitä ei yleensä saa ylittää niin kuin ollenkaan, 5 sekuntia on liikaa. Ja harjoittele se ajastimen kanssa, että sä saat varmasti menemään se ajalleen. Ja jos sulla on just tommonen joku 1-5 minuutin pitchausesitys, niin se kyllä pitäisi osata ulkoa. Sun pitää treenata se niin hyvin, että sä osaat sen vetää ulkoa, vaikka silleen, että sut herätetään keskellä yötä, niin sä osaat sen vetää. Ja varaudu myöskin jonkinlaisiin teknisiin ongelmiin, ja miten sä voit varautua, niin ole ajoissa paikan päällä. Jos mahdollista, niin testaa tämmöiset niin kuin etäyhteydet ja tekniikka etukäteen, esimerkiksi vaikka mikrofoni, tai just Teamsin jakaminen, ja että ääni kuuluu, kamera toimii. Ja sulla voi olla myöskin mukana muistitikulle esimerkiksi se PDF-esitys tai sähköpostissa valmiina tai jotain tämmöistä, tai jotenkin kannattaa varautua siihen, että se PowerPoint on silleen, että jos tulee jotain ongelmia, niin ei ole sitten ihan niin kuin pulassa. Ja kun sä oot hyvin varautunut, niin silloin se lisää myös sun omaa itsevarmuutta siinä esityksessä. Ja siis harjoitelkaa vaan. Harjoitelkaa niin monta kertaa, että se rupeaa kyllästyttämään. Sitten se rupeaa sujumaan hyvin pikkuhiljaa.